No niin, moi tube. Meillä on tänään 10 subin spessu ja se alkaa nyt. No niin. Okei. We do it. I trap it. Mennäänkö C-Suomi? Siis tää on meidän Mennään uusi C-Suomi farmi. maahan. Mennään C-Suomi. Alkaa tehdä dinomies. Ei. Onko mennä siihen farmimaahan? Mä oon nyt täällä. Missä? Tykkääks joku, että on 10 subscriber? Oot sä ääliö? Mä sanoin sen just tästä. Niin. Tykkääks joku, että tämä on hyvä? Oikein joku. No joo kai. Jotkut vaan. Oh my god, miten huono kamera. Tää on aika hyvä muuten kamera. Niin mä tiedän. Parempi kuin sun naama. Niin, mut jotkut voi olla noin. Oskar, tää on parempi kuin sun naama. Parempi. Mitä? Parempi kuin mun naama. Hei. Mun. Et uskalla mennä C-Suomi maahan ja droppaa traktoriin. Et uskalla. Vedätä videolle. Ok. Mennään C-Suomi. Se on sit mursi, jos se otetaan. No kukahan sen ottais? Niin. Se on kyllä joku 10 ihmistä vaan. Älkää tulko tänne. Tuu. Älä vielä! Mitä? Ja sama droppaa muuta se äkkiä. Ei kun älä droppaa! Nyt droppaa. Tuu tänne droppaa. Mä roppaan ainakin mulle. Tuut sä. Nyt! Tohon noin. Älä nyt jumala. Ei ne saa sua. No voi jumala. Älä! Stop do that! I will quit! Miksi kaikki seuraava? Okei, mä droppaan yhden dirtin, sit ne on... mennään täältä. Tuleeks niitä? Ei tuu, nyt voi droppaa. Oh! Uskallanko mä dragoniin? Ei kukaan tullut. Ok. Alan demando. Et uskalla sun settiä. No. Joo, joku vaan tulee ja ottaa kaikki kamtit. No. Thank you. Ei katso, tuolla on yksi roketti. Nää on niin iisejä. Mitä tää? 1 tonni. Ei. Roketti. Tonnista. 1 tonniin. No. Meät palsjuup. Meatballs. Tuu sinne. Meatballs. Jos tää... Ei. Mange good papa. Out of order. Mitä? Joku on ostanut tän. Saiko sä VL:n? Kato.
Sit joku tulee. Joo, mä otan. Joku auttaa sua. Ei vaan mä otan vielä. Mä ostan sun angelitään. No. Mä otan äidit nopsaa pois ja otan vielä ja ostan sun angelit. Niin, mutta eihän sulla vielä. No niin, se on aina ongelma. Mä käyn kattoo ton meidän parkkouri. Ei. Eikö Tube, meillä on aika hieno parkouri. Täynnä smiley faceja. Kannattaa tulla. Koska voitte voittaa mielettömiä mitä nyt lienee? Mielettömiä kaikkea kamaa. Mielettömää kamaa. Tietenkin ne, mitkä pelaa Growtopiaa ja tykkää Growtopiasta. Tuu vippi. Oho. Pullataan toikin. Se on mun tuoli. Pois. Mä haluan kysyä näiltä, että haluuks nää donaa. Niin. Joku ihmeellinen Dino myös. Millä kameralla teki? Tietokoneella. Silti sen takia sillä on parempi. No joo. Vois kyllä ehkä ottaa tämän meidän hotellin pois. Niinkö? Ai niin, on hotelli. Hemmetin kakkaa. Joo, metti siihen. No. Onko joku donas? OMG, me saatiin tää. Mikä? Toi. Siis yksi näistä tyypistä sanoi DLOMG. Ei se ole paljon. Mitä? Me saatiin tää. En mä tiedä, onko tää kiva, mut nyt mennään laittaa eri tausta. No toihan, noit kamoja voi laittaa priceiksi. Eikö mä menen laittaa eri taustan? Puolet taustoja on mennyt meidän toisiin maahoihin, ja sit me ollaan donattu ne puolelle. Niin, meillä on muutenkin aika paljon taustoja. Oli. Tai no oli. Jos viime videoissa te olette nähnyt, niin on ollut aika monta taustaa. Mut me poistimme videot jo. Entä? Poistimme videot. Ootko? On. Se oli niin huono. No joo, mut vanhoja videoita on aina kiva kattoo. Kun sä oot tubettaa groves. Ennen se on. Niin, mut sit kun sä oot. Eiks kukaan enää okei? Onneksi mä osaan tän niin huonosti. Iiuu. Nyt lehtaa täältä ärsyttävästi. Majoportti. Entä? Ei mitään. Onks sulla ripperei? Nope. Oli. Mut ne meni jonnekin. Aleksi voitti ne. Niin. Mut kyllä niitä rippereitä Yksi per... voi mennä voittaa ihan helposti. Ripperit. Tai niitä saa myös pricina. Mikä tää? Tää on mahdoton! Mikä? Ai tämä. Tai sitten ei. No onhan tää mahdoton. Mut mä pääsin sen läpi, niin. Ei ole mahdoton. Saat.
Ei ole mahdoton, mä pääsin sen läpi. Älä sano mitään mahdottomat. Se on vaikea, että Alex tulee voittaa täällä kaikki ripperit ja kaikki nämä priceit. Jos tää nyt olisi joku bugityyppi, olisi täällä jotain 50 tuntia. Tai sitten joku ei hackeri, joka vetää helposti meidän parkkoon. Ei tapahdu mitään. En ainakaan laittaisi pricea. Price. Ai niin, sit kun mulla on 40 tilaa ja spessu, me tehdään 15 vielä giveaway. Ai milloin? No sit kun mulla on 40 tilaa ja... Ai niin joo. Niin kannata. Ja se on missä maassa? No katsotaan sit. Pääsisikö tästä yrittäis? No ei yritä. Siis kannattaa subscribeata jo nyt. Jos haluatte, että se tapahtuu nopeasti. No älkää sit uskoko, mutta kyllä se vittu. Tää on aika vaikea. Yes! Mä en kuollu. Mä voin pullaa. Mä pullaa tuolla. What? Onks nää kaikki näin noboi par? Ei, nyt tästä tuli vaikea. Tää kohta on mun mielestä kyllä mahdoton. Ai mikä? Toi, koska tossa on piikki. Niin toi piikki pitäis tosta rikkoa. Ei, mut mähän tein tuon parkourin jo. Se on vaan ku sä hyppäät hellästi tosta. Toi ei oo yhtään mahdoton, koska mä oon tehnyt ton. Se on vaikee, tiedäks minkä takia mä oon tehnyt tän? Koska Alex. Mä en halua, että Alex tulee voittaa tätä koko ajan. Sen takia mä tein vähän vaikeamman parkourin. Haluuks sä? Se on vähän niinku giveaway yhdelle tyypille. Näet, toki tuli liftaas. Ai mun takia. Niin, koska tää on mahdoton. Mä rikon. Mä tehdään noin vaan. Ja toi rikkoo. Ei rikota tota. No, kun mä näen toiseen maahan. Haluun ainakin läpäistä tän. Sä voit mennä minne sä kuvaat. Minne maan sä haluat. Ja muuten mä en oo tyhmä. No niin, rikotaan kohta. Sorry. Miksi leftasit? Sorry. Ja meillä on ehkä 500 tai tonnin subscribereiden spessu on varmaan joku DL. Ei, 50 vielä. Tai DL. Mä laitan price-kamat. Koska sä et tiedä, miten proita mä voidaan sit olla. Tai miten nuubeja. Koska Ja sit kun on kuka 37... tietää, mitä skämmerit voi tehdä? Ketkä skämmerit? Eihän me olla skämmereitä. Mitä? Eihän me olla skämmereitä. Ei. Mut jos joku skämmää meiltä kaiken kaman. Meillä on 5 DL ja sit joku tulee skämmää meiltä. 5 DL ja sit me ollaan nube. Sitten ei oo varaa. Ei mieti, jos meillä donattais niinku, kun mulla olisi varmaan jo 3000, niin sitten me saadaan aika paljon donauksia. Niin mehän voidaan sitten ostaa ne radiot. Ja sitten meillä olisi devilit ja radiot ja se boardi. Ja jos te tuutte tähän maahan, niin me toivotaan, että te donaisitte. Hienoon donate-boxiin.
olisi kiva, jos me saadaan tämmösiä paitaa tai tämmösiä No niin, mä voin laittaa tämän pricein. huglokkeja tai rippereitä tämmösiä. Ennen kuin me saatiin ripperit, niin Mä en taju, pitääks... Toi pitää ottaa tosta pois kaikki muuten. lopetetaanko tää kohta? En mä tiedä. YouTube-video. Hei, price tulee tohon. En mä haluu. Tää on parempi. No muuten se on niin liian... Just toi, eikä mua kiinnosta. Ota ton pois. Mut. Mut 10 tilaa spessu loppuu ihan kohta. Ja me näytettiin mun uusi maa. Niin kuin, että kaikki Ei kaikki uutta. Oottakaa hetki. Alkaa Mikä sen maan nimi oli? Fane. Mitä sanot? Noin. Mitä mait sulla on muuten? Mut kaikenlaisia. Mitä sä teet, jos sulla olisi 100 DL? En minä tiedä. Jotain kivaa. Ja sit kun meillä olisi 5 DL ylimääräistä, ja jos mulla olisi vaikka nyt 5000 tilaajaa, niin tulisi 3 DL tilaajas. Harmi, että tänne ei tuu niin paljon tyyppejä tilaa ruumeja tai mitään. No eihän mennessä on näitä ruumijuttuja. Ei. Eikö se ollut laittanut? Se otti ne. Mä ostin sen komiskapelin, sit se donasi mulle vielä siihen. Oisko ollut 160 vielä. Ja sit mut skämmättiin puolet mun setistä. Eikö se oikein niinku... Niin kommentetaan noin. Lopetaanko tää niinku... No joo, te saitte varmaan nähdä aika paljon kohta. ja meidän kaikista maista, niin Ei kohta nähnyt. moi! Tässä on mun toinen maa, minkä mä tein. Mikä se nimi oli? Emil Pro 3. Joo, mä tiedän, ei tää varmaan olekaan niin hyvä. Mitä mä kirjoitan? Tää on vielä vähän rakennuksessa. Ja meidän uuden Lock Trade Roomin. No tännehän tuli joku tyyppi. Tuliko? Joo. Kuvataan niin me Ja joudun bännää se. täällä Emeli Prolla on ihan liian paljon ystäviä. Sulla on kai 98. No, katsotaan. Ja ei se ole paljon. On se. 96. Niin, verrattuna sun kavereita 8. Joo. En mä oo koskaan ottanut tommosia random tyyppejä. Mä otan joskus vaan ihan kavereita. Semmosia.
Joskus on ollut kimppeä random tilanne, siis otan frendeiksi. Mutta nyt tää on pakko lopettaa. Eli Se on se on